Terve! Nyt lähdetään Etelä-Koreaan. Tämmöstä kivasta loskasta nyt lähdetään. Äkkiä pois. Joo. Ei oo keli ehkä mikään maittavin. Heo! Olemme saapuneet Helsinki-Vantaan lentokentälle ja lennon pitäisi lähteä noin 3 tunnin päästä. Lähdetään turvatarkastukseen ja sitten ehkä pari mietoa tohon alle. Pärjää paremmin lentokoneessa. Meinaa vähän olla meikäläisillä jännitystä tuo lentokoneeseen, mutta eiköhän me pärjätä. 12 tuntiahan pitäisi lentomatka olla, niin se on aika pitkä. Ei oo taidettu ennen olla noin pitkillä lennolla. Pari tuntia tai 4 tuntia taitaa olla pisin lento, niin nyt pitäisi olla 12. Sillä lähdetään. No niin, turvatarkastukset päästy läpi ja ei ollut huumeita repussa, niin päästiin sitten tänne puolelle. Totta kai pakolliset bisekset heti tuohon. Yhdet niin pääsee lomaa aloittelemaan, mutta ei mitään. Nyt lähdetään oottelemaan pari tuntia ja lennon pitäisi lähteä noin 17.30 iltapäivällä ja 12 tunnin lento ja sitten me ländetäänkin Koreaan paikallista aikaa 12.30, eli vähän niinku skipataan koko iltapäivä, ilta ja yö. Jos ei tuu lentokoneessa nukuttua, niin tulee sitten mentyä samoilla silmillä heti seuraavaan päivään. Hello. Hi there, make a Uber. Sitä oltais kuule ihan kohta perillä. ...50 minuuttia, niin olisi länni. Matka on mennyt kyllä ihan hyvin. Paremmin ainakin kuin oletin. Kaikki pysynyt niin sanotusti Suomen sisällä, niin plussaa on ollut. Mutta kohta tämäkin koettelemus ohi, niin päästään ihan oikeasti starttailemaan ja nauttimaan. Ai et. Kohta lähtee. No niin. Nyt tos kaikki turvatarkastus. Sinne jää toinen on vähän taka-alalle, kun vetää niin kiireellä. Mutta joo. Oho. Kaikki turvatarkastukset nyt päästiin läpi mukisematta juosten ja on otettu joka ikinen varpaan ID ja salasana oikeesti täällä. Joka kasvot ja joka sormenjälki ja varpaan kynsi otettiin talteen, niin ei turistit huku täällä maassa ainakaan. No tätä The Airport Railroadia. Jänne päin. Ja päästä sitten täältä lentokentältä tuonne keskustaan. Bussireittejä. Jaa. Mielenkiintoista. Ilmeisesti meidän metro. Anno. Hypätään tähän ja katsotaan päästäänkö keskustaan. Näyttää olevan täynnä. Jengiä ainakin aivan luottomasti. Let's go!
pitää mennä hostellia. Johonkin päin. Täällä isossa kaupungissa. Todii! Päästy mestoille. Nopeet päikkärit tossa hostellilla. Ei tullut nukuttua lentokoneessa yhtään, niin powernapit ja sen verran, että kello on nyt jotain 5 iltapäivällä, niin pitäisi muutama tunti jaksaa hereillä olla, niin pääsee sitten järkeville yöunille. This kind of mesta in the background. Tuolla on Soul Tower. Tuolla alalla meidän motelli. Ihan vimosen päälle mesta. Straight to leffa. Katsotaan Rintsu, tässä on teikäläisen lempikauppa. K-pop shoppi. Wow. Your favorite. Yes. Tän takia tänne tultiin. Tai ainakin minä tulin ton K-popin takia, mä en tiedä. Riina tuli vaan matkailun takia. Jonkun suoraan leffasta. Straight to leffa. No on. Ison maailman keskellä. Voin kertoa. Katua joka suuntaan. Ei oikein tiedä mihin päin lähtee. Lähdetään vaikka tonne. Very crazy. Näistä pitäisi päättää, että mitä syödä. En tiedä kyllä viittiinkö heti ensimmäisenä päivänä syödä tietenkään tommoista kojuusta, kun ei oo syöty murua vielä ruokaa täällä koko maassa, niin ei välttämättä oo hirveän hyvä idea eka mennä tommoselle katugrillille. Totuttelis mahaan jossain vähän paremmassa. Siinä olisi kyllä tosata. No mut joka ikistä ruokaa kyllä löytyy. Ei kyllä siitä ei oo tullut. You got all those chickens. Sieltä löytyy semmosta. Egg bread. Bulldog noodles. Päädyttiinkin ensimmäiselle aterialle, niin mikäs muukaan kuin tadaa! Korean McDonald's-testissä. Tuttu ja turvallinen. Mä otin Big Maci, aika sama kuin Suomessa. Aika täysin sama. Mutta aika halpa. Big Mac-ateria kokonaisuudessaan oli 5 €. Ja sun McCrispy Deluxe oli jonkun 6 €. Aika halpa. Suomen hintoihin verrattuna nykyään yli 2 kertaa halvempi.
Big Mac taitaa ateriana olla yli 10 nykyään. No joo. Semmosta. Mäkkäristä selvitty. Ja nyt varmaan sitten päivää pakettiin. Ei hirveästi tänä ekana iltapäivänä jaksa mitään tehdä, kun valvonut koko viime yön. Niin viereisestä kaupasta vähän jotain iltasnäkkiä ja muuta kuin peti. Siinähän se näyttäisi olevankin. 7-Eleven. Sinne niin. Dodi. Pistetäänpä ensimmäinen video ja ensimmäinen iltapakettiin tästä näin hostellin kattoterassilta. Niin ensimmäinen video. Eikä se jotenkin luonnistunut. Tästä tähän lähtee varmasti paraneen. Niin tämmönen alkeellinen ensimmäinen video niin kuin kuuluukin. Ja siitä lähdetään askel askeleelta kehittämään. Mutta en muuta kuin seuraavaa kohti.